Tervetuloa IFK S-ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Vierasjoukkue S oli tänään vahvempi, voittomaalikilpailussa irtosi voitto lukemin 3-2. Jere Härkälä, millainen ilta oli? No kova ilta oli meille. 15 peli, niin vähän asetti haasteita varmaan molemmille valmistautumiseen, ja me ei pystytty aamujäätä ja muita ottaa, että jouduttiin siihen käyttämään erilaisia keinoja. Mun mielestä tultiin eka erää ihan hyvin, vahva vieraserä meiltä siihen. Pystyttiin puolustamaan, hyökkää vastaan. IFK oli kyllä myös omat vaaralliset paikat. Toinen erä ehkä liikaa IFK-painotteinen, jouduttiin pitkiä pätkiä puolustaa ja annettiin vastahyökkäyksiä aika paljon heille. Rupini piti siinä pystyssä. Ja kolmanteen erään lähdettiin vähän varovasti ehkä liikkeelle. Kaksi isoa AV-tappoa ehkä antoi meille vähän siinä otetta ja päästiin sitten loppuerästä pelaamaan kiekolla. Ja saatiin myös ylivoima hankittua siihen. Ja jatkoajalla omat paikat varmaan molemmilla. Totta kai joukkueen esitykseen, semmoiseen sitkeyteen ja halukkuuteen, niin tänään todella tyytyväinen. Ja sitten maalivahti peli, niin takas meille se voito oikeastaan varmasti lopullisesti. Niin, kova kamppailupeli. Sanoit tuosta, että kello 15 alkava ottelu vähän muutti valmistautumista. Millä tavalla se muutti? Monet lähdit tänään Porista liikkeelle? No me lähdettiin 8.45, että syötiin matkalla ja sitä ennen vähän jumppailtiin ja lyhyt palaveri siihen. Et yritettiin tänne tulla sitten vähän aikaisempaa, että kerkee täällä tekee hyvin valmistautumishommat. Mutta aikainen alkamisajankohta mahdollisti myös aika monelle porilaiselle, jotka jatkaa tästä sitten risteilylle, niin varmaan saitte aika hienon tuen tuolta yhteisöltä. No joo, tosi hienosti on lähtenyt porukka meidän taakse, että vieraspelit ja kotipelit molemmat. Ja mun mielestä ihan tervetulleita nämä 15 pelit, ettei ole ollenkaan huono kokeilu. Kiitoksia. Ville, yhteenvetoa ottelusta. No kyllä nämä on mahtavia pelejä yleensä, nämä IFK ja SC:n väliset mittelöt ja upea hetki tänään ennen kuin peli alkoi. Heksi onnittelut hänelle, 75V ja pudotti kiekon ja yleisö osoitti ansaittu kunnioitusta ja siivitti meidätkin hyvään peliin ja tosi sillä lailla tyytyväinen siihen, millä lailla kaikki löi sielunsa peliin ja pelasi tänään täysillä ja tämä olisi voinut, tämä peli päättyy kyllä toisinkin päin ja kaksi hyvää maalivahtia piti numerot ehkä tuollain tiukkana ja me parannettiin koko ajan mun mielestä pelin myötä edelleenkin vielä ja me viisikot tuli vähän viisaammiksi ja siihen alkuun niin ollaan toi Sien sillä lailla semmoinen tuloksen teko on kovaa luokkaa ja tiedettiin missä on semmoiset niin kuin uhat meille ja ehkä miten me pystytään sitten jotain tässä itse tekee tehokkaammin jatkossa, niin tästä on hyvä oppia. Mutta erittäin tyytyväinen siihen, että millä lailla tämä peli noin niin kuin pelillisesti kulki. Että voidaan olla vähän tehokkaampia. Nämä maalieduskamppailut niin kuin S-siä vastaan aina tämän pelin suola. Ja itse pidin tätä erittäin laadukkaana pelinä. Toivottavasti yleisökin myös ymmärsi tämän. Ja ei ole sattumaa, että pisteputki on molemmilla joukkueilla aika pitkä jo. Hieno tämmöinen iltapäivä ja hyvä aika tämä 3 startti. Pelaajat oli valmiina. Hyvä. Kiitoksia paljon. Kiitos. Kiitos. No niin, hyvä jatkoa. Kiitos. Terve.